Huomenna kampuksella ahkeroidaan ihan kunnolla. Sähti täällä ahkeroidaan. Hienoa, tuntsari valmis, hyvä. Paisteikki taas. Hyvää elämää Savonlinnan kampuksella. Leijona tuoli. Jengi työskentelee tuolla. Tuolla on sohvat. Siellä yleensä ollaan. Ja hengataan. Tässä on telkkari, sit näkyy aina kaikkea turhaa. Info TV. Tuolla on kahvila. Jep. Paljon viherkasveja ympäriinsä. Jäätelökone tälleen talvella ei oo kovin hyvä juttu. Ei jaksa syödä jätskiä talvella. Sitten voidaan katsoa, tuossa on yksi ATK-luokka. Joo. Katsotaan, onko meidän isoimmassa salissa, luentosalissa mitään luentoa tällä hetkellä. Ei ollut se auki. Tässä on meidän iso luentosali. Hyvä Savonlinna. Kova juttu.